TV, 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 Right. TV, TV, TV. Ah, Mitä? and taxi, Entäs tämä? and taxi, and taxi. Don't worry, be happy. Me pientä täällä. Yes. TV. Oh, Almost 100 inch. oi, oi, oi. Tamam. How much? 400. 229. Yes. Tamam. Uh-huh. Ja halvin. Samsung. Yes. It's okay. Terve. Joo, hänellä on tämmönen edunvalvonta. Juu, television osto. Niin. Yes. Kyllä. 300 näyttää olevan se maksimi, että kun siinä lukee näköjään, että kotikuljetus ja asennus, että mahtuuko ne. Se on aika haastavaa. Kun meillä tuo kotiin kuljetus sitten, niin on hinnoiteltu sillä, että se ei me kurkin. Mutta ihan kuitenkin tämmönen pieni telkkari olisi mieluisa, niin ihan, joo. Kai sitä tohon rahaa saa kummempaa. Joo, kun tuo digitalkkari, kotiin kuljetuksen saisin varmaan aika edukkaasti, mutta se asentaminen, niin sitten heillä tässä maksaa tuossa meikkaa tunnissa television. Can you install by yourself? No. No. Eli se olisi onko se tasolle asennus? Is it on a shelf? You know, like this? Or on a wall? Television on the table or on the wall? Table. Thank you. Eli varmaan antennipiuha ja sähköpiuha. Ja tietysti pitäähän siinä varmaan hakea noin. Niin kuin noissa on nuo käyttöjärjestelmät niin kuin Niin. sillä, että pitää aika paljon niin kuin määrittää asioita ennen kuin päästään sinne. Mutta televisioasennus, niin tuossa on niin kuin 99 €. Ja sitten kuljetus siihen oli... Missä sä asti sijoitsi? Utra. Utra. Joo, kyllä, että se on ihan lähellä. Et 100